Hei ja tervetuloa Zenin syliin rauhan ja hyvinvoinnin kehtoon. Tämä on ensimmäinen video kanavallani, jossa käsittelemme hyvinvointia, meditaatiota ja kokonaisvaltaista eheytymistä. Olen todella iloinen ja kiitollinen, että olet täällä. Tämä kanava on paikka, jossa tutkin, kuinka voimme elää tasapainoisempaa ja onnellisempaa elämää. Tavoitteenani on jakaa kanssasi työkaluja ja käytännön vinkkejä, joiden avulla voit parantaa omaa hyvinvointiasi niin fyysisesti, henkisesti kuin emotionaalisestikin. Aloitan tämän matkan kanssasi, koska uskon, että kokonaisvaltainen hyvinvointi on avain siihen, että voimme elää elämää, joka on täynnä rauhaa ja iloa. Tämä ei ole pelkästään fyysistä terveyttä, vaan myös mielen ja sydämen hyvinvointia. Tulen jakamaan kanssasi muun muassa meditaatioharjoituksia, jotka auttavat rauhoittamaan mieltäsi ja palauttamaan yhteyden itseesi. Rentoutus- ja hengitystekniikoita, jotka tukevat kehosi ja mielesi hyvinvointia. Terveellisiä elämäntapoja, jotka edistävät kokonaisvaltaista hyvinvointiasi. Voimaannuttavia keskusteluja, jotka kannustavat sinua olemaan oma paras versiosi. Videot tulevat olemaan yksinkertaisia ja käytännönläheisiä. Näin voit ottaa pieniä askeleita kohti parempaa elämää. Haluan luoda kanavan, jossa voit myös jakaa kokemuksia, saada tukea toisilta samassa tilanteessa olevilta ja kenties löytää uusia ystäviä ja hengenheimolaisia. Tämä on myös paikka, jossa ei tarvitse kiirehtiä. Haluan sinun tuntevan, että jokainen hetki on arvokas ja että sinulla on lupa ottaa aikaa itsellesi. Pienetkin askeleet vievät kohti suuria muutoksia. Jos tämä resonoi sinussa, muista tilata kanava ja painaa kellon kuvaa, jotta et jää paitsi tulevista videoista. Kommentoi myös alle, mitä aiheita haluaisit käsiteltävän seuraavissa videoissa. Tämä kanava on myös sinun kanavasi ja tahdon sinun olevan tyytyväinen sisältöön. Kiitos, että olet täällä. Olen todella innoissani tästä matkasta kanssasi. Muista olla lempeä itsellesi ja ottaa aikaa nauttia matkastasi kohti kokonaisvaltaista hyvinvointia. Kiitos, kun olit mukana Zenin sylissä. Nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti ole lempeä itsellesi